No niin, terve, se on Jusu ja Santtu täällä taas. Moro moro, me ajateltiin, että me kuvataan tällainen video tässä nyt sitten. Miltä susta tuntuu nyt tää koronatilanne, kun sä oot ite riskiryhmässä? No onhan tämähän persestä. Mä käytin tuossa eilen kävelemässä ulkona, niin siellä ketään ollut. Käydään avaamassa eka snappi. Täältä tulee, kumman tappaisit, Santun vai Alisan? Tää on varmaan mulle. Niin. Olavin, mitä on ihan p***tuna numeroita kertaa nolla? Mä luulen, että se on nolla. Mikä on elämän tarkoitus ja onko Santtu mitannut jo sen munan desimitalla? No, ootko mitannut sen munan desimitalla? Siis tossahan on se juttu, että toihan oli vitsi toi munan mittaaminen desimitalla. Tämä oli sellainen tyhmä läppä. Ja mikä se toinen juttu siinä oli? Mikä on elämän tarkoitus? Elämän tarkoitus on, en mä tiedä. Se saa varmaan ihan ite määritellä. Kysykää Siriltä. Elämällä ei ole tarkoitusta. Mistäs kukaan tietää, täällä ollaan vaan. Kuinka monta senttiä on desimitan syvyys? Varmaan riippuu, että kuin leveä se desimitta on, niin, niin siitä syvyydestä. Niin jo. Mutta eikö ne ole aika pieniä nykypäivänä? No, desi on aika vähän, niin kyllä ne on niin aika pieniä. Mistä sait idean alkaa tubettamaan? Mikä on sun päätarkoitus, raha vai harrastuksen takia? Mä aloin tubettamaan, koska kun mä olin 11, mä katsoin, tai no sitä ennenkin, mä katsoin paljon YouTube-videoita ja näytti tosi siistiltä tehdä YouTube-videoita. Ja sitten mä rupesin, kun mä olin 11, tekemään Minecraft- ja Habbo Hotel-videoita. Ja sit mä en oo vaan koskaan lopettanut. Sit se on niinku vaan evolvannut se kontentti siihen, mitä se on nyt. Ja nyt se on tietysti osittain, tästä voi tienata rahaa, niin se on ihan jees, kuka ei tykkäis rahasta, 5/5. Itelläkin on vähän samanlainen tarina kuin mun veljellä, mutta mä aloitin vähän vanhempana, vai en minä tiedä mitä mä olin, mä muistan. Mut kuitenkin, aloitin ihan sen takia, koska mun veljellä on kanava, ja mä en jaksa ite vaan esiintyä mun veljen videolla niin paljon, että mä halusin itekin jonkunnäköistä jotain säätöä vetää siellä. Ja ihan pääasiassa harrastuksen pohjalta, mutta kyllä mä sitä rahaakin sieltä aina täytyy saada. Mikä on kringen asia, jota oot tehnyt? Enpä tiiä. Mä ajoin kerran mopoautolla leikkimökkiä päin, koska mä en tajunnut, tai siinä oli silleen, että ne niinku vaihteet ei mennyt sisään, ellei sitä runkannut silleen vammaisesti, ja mä en tajunnut sitä. Ja sit sieltä tuli joku huutamaan mulle, se oli aika läppä. Pussaisitko James Charlesia 100 eurosta? Noin missään nimessä. Se olisi kyllä aika kova tarina kerrottavaksi, että oot pussannut niin James Charlesia ehkä ilmaiseksi. Miksei Santtu tee pornoa? Siitä tulisi rikas mies. Santtu on alaikäinen. Ja sitä paitsi pornon kuva menee YouTubeen nyt, se vie mainokset. Niin. Niin. Onko Mikael Kosola oikeasti Supon palkkaama näyttelijä? Ei vaan, se on Salkkarien uusi kausi. Miksi olemme täällä? Mietipäs sitä. En mä tiedä, tää on aika silleen kun kelaa meidän esi-isiä, jotka on tullut tänne Suomeen. Niin ei sitä oikein ymmärrä, että ne on varmaan tullut kesällä ja sit ne ei oo jaksanut lähteä tai jotain, koska täällä on aika kylmä. Tää ei oo kauhean kivaa. Mut jossain päin Suomea, me ollaan niinku täällä lämpimämmässä osassa. Ne, jotka asuu siellä Jyväskylässä päin, niin nehän on aika kylmässä. Niin. Siellä niinku kylmemmässä osassa Suomea. Tuttais. No niin, täällä kysytään, miksi mitään on olemassa? Se on hyvä, koska siinä ei ole, se on silleen hyvä kysymys, että siinä ei ole periaatteessa mitään järkeä, että on olemassa jotain. Koska eikö se olisi paljon yksinkertaisempaa, että mitään ei olisi vaan koskaan syntynyt, koska kaiken pitää syntyä jostain, niin miten jokin on syntynyt ei mistään. Niinpä. Paitsi tietysti, jos se, tää nyt on sitten ihan täyttä paskaa, mutta jos se on syntynyt tyhjyydestä, joka nyt on mahdotonta. Tai sitten me ollaan vaan simulaatiossa ja maailma tän ulkopuolella on paljon järkevämpi. Kakusta on syöty 1/4. Bertillä on 15 karkkeja ja Pekka painaa 150 kiloa plus 3 kertaa viikossa. Kuinka nopeasti maapallo pyörii? 1670 kilometriä tunnissa. Miksi elää? Siinä on hyvä kysymys. Ei syytä. Onko väärin käydä Inva WC, jos oot vaan henkisesti vammanen?
ei ole itsekään aina invovessassa, kun siellä ei ole yleensä kuseskeltu pitkin seiniä ja joo. Ne on tilavampia. Ja ne on puhtaampia. Kuka on se jätkä, joka käy niin kuin miesten vessassa aina kusemassa pitkin lattiaa? Oletko se sinä? Se on erittäin ärsyttävää välillä. Montako kilometriä Mondeolla pääsee täydellä tankilla? Ja milloin saan tulta uutta videoa? Mä en tiedä montako kilometriä Mondeolla pääsee täydellä tankilla, koska mä en ole ikinä tankannut sitä täyteen. En mä tiedä, eikö sinne mene joku 60? Se tietysti kans riippuu, että missä ajaa, miten ajaa. Ja näin, että joku voi sen laskea. Mulla se kulutus on aika about 7,7 litraa 100 kilsalla. Ja sitten googlaatte, kuinka paljon sinne tankkiin mahtuu bensaa, niin voitte laskea sen. Mut sit taas vois ajaa myös niin kuin ei kaasupohjassa, jolloin se veisi vaan joku 5-6 litraa satasella. Ja milloin multa uutta videoa, niin varmaankin huomenna. Jos Jusu saa sen sitten työstettyä, varmaan tänään kuvata ja huomenna pitäisi. Mut huomenna on ihan eri aikaan sit, kun tää video tulee ulos. Niin. Huomenna ei enää huomenna silloin, kun tää tulee ulos. Kun katsot tätä videota, niin kello on niin paljon, kun katsot tätä videota. Mitä tapahtuu kuoleman jälkeen? Sun aivot erittää DMT:tä ja sitten sä meet sinne samaan paikkaan, kuin mihin sä menisit, jos sä oot DMT-tripillä. Sä niinku meet sen portaalin läpi ja tapaat ne olennot. Paitsi että nyt jos sä meet sinne DMT:llä, niin sä oot elossa ja sä oot huijannut itse sinne sisään ja sen takia sä et ole yksi niistä olennoista, mutta sitten jos sä kuolet, niin sä siirryt täysin seuraavalle tasolle ja silloin niin susta tulee yksi niistä olennoista. Tai jos, ja se on seuraava taso. Tai jos me ollaan simulaattorissa, niin se voi myös olla niin, että me päästään tältä ulos. Älkää minkä kokeile. Itsensä tappaminen ei ole fiksu idea. Mä pyysin ihmisiä laittamaan kysymyksiä joskus aamulla ja ne on niin kuin lähetellyt niitä vaan joku 4 tuntia. Täällä on ihan järkyttävästi näitä. Heitäkö sä ne kommentit siihen niinku ruutuun? Sillä joo, joo. Mä screentekautan koko ajan snappia. MP koppimönkijät. En oo koskaan itse asiassa käynyt tai nähnyt sellaista. Siis niinku läheltä. Ystään kaukaa ehkä. En mä tiedä, mun mielestä on vähän hassoa, että niitä käytetään Suomessa ihan eri tarkoitukseen kuin mihin ne on suunniteltu alun perin, mut ei kai siinä kai ne on ihan mukavia. Mä en sit tiedä, kuinka hyvin ne tyyliin lämpenee ja näin, mutta en mä usko, että ne kauhean hyvin ainakaan lämpenee. On se silleen niinku siistimpi kuin mopoauto sentään, mutta melkein mikä vaan on siistimpi kuin mopoauto, et jos siitä lähetään. Joku lähetti jonkun runkkausklipin jostain. Älä sitä syntää tähän ruutuun laita. Mihin universumi loppuu, kun ei se voi olla loputon, mutta jos se loppuu jonkin, niin mihin se loppuu, että mitä siellä toisella puolella sitten on, jos se loppuu? Mietitään sitä, että jos avaruus on rajaton tila, niin eihän se lopu mihinkään. Mutta kun mikään ei voi olla loputonta, jotenka mä veikkaan, että se loppuu ei mihinkään, jolloin se olisi periaatteessa loputon. Onko Jusulla jotain mieltä? Mä luulen, että se on vaan niin vitun iso, että me ei koskaan saada tietää, mitä siellä lopussa on. Ja, ainakaan meidän sukupolvi. Oikeesti siinä simulaatiossa on joku rajallinen render-distanssi ja sen jälkeen siellä ei vaan oo mitään. Tai sitten me vaan tiputaan sieltä reunalta alas. Niin. No, pääsihan sit näin. Miksi se bännätään koko ajan mun Discordista? Koska mun Discord-serverillä vallitsee kommunismi. Ja me vaan bännätään kaikki, jos tuntuu siltä. Osaatko lausua mun Snapchat-nimen? Vikke. Praying emoji. Onko Niilo 2 reality vai näytelty sarja? No kyllähän se nyt ihan selvästi. Siellä on eri tuotantokaudet ja eri näyttelijä aina. Kummin päin laittaisit kävyn perseeseen? Riippuu kummin päin, se pitää sinne tunkea. Niin kun laittaisitko sä sen sivuttain? Silleen puikulasti. Ja jos laitat puikulasti, niin laitatko sä leveän puolen eka sisään vai sen kapeamman puolen eka sisään? Tossa on hyvä kysymys. Mä luulen, että se olisi helpoin työntää silleen, niin kuin ei vastakarvaan, kun siinä on niitä puunpalasia tai semmosia, niin työntää sen niin kuin silleen, että ne sulkeutuu, kun sä työnnät sen sinne reikään. Niin sit ne ei kaikki irtoa sinne. Onko tämä koronavirushomma vaan vitun iso ilmastoteko maailman isoilta herroilta? Se on oikeesti, ne on siellä Kiinassa joku hikkykostaja on mennyt syömään sen lepakon ihan vaan, ettei ihmiset pääsis uudelle maalle panemaan. Tai sitten tässä on joku tää nyt on aika kaukaa haettu taas,
että joku idiootti on halunnut tehdä sellaisen viruksen, ne on vaan sanonut, että se on lähtenyt sitä lepakosta, vaikka todellisuudessa jonkun hullun tiedemiehen tekemä. No, Arto Lauri kai sanoi, että, vai en mä muista, oliko se Arto Lauri vai kuka se oli, että sanoi, että hei, koronavirus on oikeasti nanobotteja, jotka menee sun sisälle, ja sitten meitä pystytään kontrolloimaan 5G-säteilyllä sen jälkeen, kun ne nanobotit on mennyt meidän sisälle. Ja niillä voi muuttaa meidän DNAta. Mistä luopuisit? Veljestäsi, äidistäsi vai lersistäsi äitistä? Kyllä. Samaa mieltä. Saako näin naisia? Ja tässä on Jorma, joka pistää Jabadabadui, vau, wow, mahtava kuva. I like this, yeah. Miri on upea, seksy haluan. Toimii. Ehkä. Toimii. Joku desimitta löytänyt. Itse asiassa mä ostin desimitan vähän aikaa sitten. Missä desimit? Mä tarvittiin desimitan kokkailuun. Nämä kaikki kysymykset on desimittakysymyksiä. Kumpi tuli ensin, muna vai kana? Mä luulen, että se vaan silleen pikkuhiljaa kehittyi semmonen olento, mikä pystyi munimaan munia. Joten teoriassa ensin tuli kana, paitsi että se ei ollut kana, vaan se oli joku kanan niin kuin esiaste. Esiaste, niin. Entä jos se oli dinosaurus? Ja sit mä luulen, että se on vaan kehittynyt niin kuin pikkuhiljaa semmonen kovempi ja kovempi suojakuori sille jälkikasvulle, mistä on loppujen lopuksi tullut muna jossain vaiheessa tai entä jotain jos, semmoista. Entä jos se oli dinosaurus, joka muni sen ensimmäisen kanan munan, jolloin se kana syntyi ja se jatkoi sitten munimista? Mä luulen, että se oli hökäle. Sekin on täysin mahdollista. Se oli hökäle. Santtu, mielipide turbosaabeista. Turbosaabit. En ole koskaan nähnyt tai en ole koskaan kokeillut, koska ei ole ajokorttia, niin en voi oikein antaa omaa mielipidettä. Kyllä mä oon sitä mieltä, että turbosaabit on aika jalo heinää, että mä oon ollut vaan semmosen turbottoman saabin kyydissä. Ja kyllä siinäkin oli semmos niinku tunnelma, ettei mitään rajaa, vaikka se olikin ihan järkyttävä luumu ja jäi kromillekin. Niin kelaa sit semmonen, mutta nopee. Vähänkö olisi 5/5? Aika vaikea kysymys. Mitä suunnitelmia on tulevaisuudelle? Aiotko jatkaa mediahommaa? Mä toivon, että YouTube kantaa, kunnes mä pystyn nostamaan Kela-tukea. Mä ite varmaan käyn koulut. Hankin itselleni pätevän koulutuksen. Menen töihin, teen YouTubea siinä työn olosuhteiden mukaisesti. Ja sitten elän hyvän elämän. Jonkun näköinen sellainen olisi kai idea. Ehkä. Mä luulen, että mä oon niin tyhmä, että mä pärjään koulussa. Name one thing is this, in this photo. Mä oon nähnyt tästä sen toisen kuvan. Tää on tosi jännä, koska noi on kaikki tommosia vähän niin kuin sä tunnistaisit sen esineen, mutta ei ollenkaan. Ja sit se oli jotenkin tietokoneella generoitu näyttämään tosi jännältä. Näytäksä sen kuva? Siinä ei oo yhtäkään oikeeta esinettä. Mitä voisi tunnistaa? Mitä toi on? Ei tosta niinku tunnista kyllä. Mut tosta oli toinenkin semmonen kuva, missä oli vaan niinku esineitä, mitä ei voi tunnistaa, mutta ne näyttää normaaleilta esineiltä. Ja tää on tosi jännä semmonen, miten helposti voi huijata sun omia aivoja. Kuvittelemaan, että sä vähän niinku tunnistaisit jonkun esineen, mutta et sä pysty nimeen niitä kuitenkaan. Miksi kaikille varpaille ei ole annettu nimiä, mutta sormille on? Ihan varmasti on annettu nimiä. Varpaiden nimet. Ihan varmasti on jotkut lääketieteelliset nimet kaikille varpaille. Niin varmaan. Tää latinankieliset suomen kieli. Nimet on korvattu numeroilla. Mä en jaksa nyt katsoa, mutta ihan varmasti niille on jotkut tieteelliset nimet jossain kielessä asetettu. Vastaus on appelsiinimehu on elämän tarkoitus. Missä maapallo ja avaruus on? Entä jos me ollaan vaan osa jotain isompaa kokonaisuutta? Eli me ollaan niinku soluja jonkun isomman olennon sisällä. Tai sitten me ollaan jossain isommalla alueella, jossa näitä tällaisia alueita, niin kuin avaruus ja maapallo, näitä on useampi. Jos lyöt itseäsi ja sua sattuu, niin oletko vahva vai heikko? Se tarkoittaa vaan sitä, että sä olet aktivoinut sun kipuanturit sun ihossa. Sä oot lyönyt niin kovaa, että se aktivoi kivun sun ihossa. Eli ei kumpikaan. Ei tarvi kauhean kovaa itseasiassa kyllä edes lyödä. Kysymys Santulle. Kumman tappaisit ennemmin, Jusun vai Olavin? Olavi. Olavi on vammainen. Miten nainen saadaan iloiseksi?
Anna sille ruokaa. Mitä kukkia? Ruokaa. Ruoka toimii paremmin, jotain suklaata. Eletäänkö me simulaatiossa? Se selittäisi aika monta asiaa, kun silleen tyyliin kukaan ei tiedä, miksi vesi on liukasta. Niin entä jos se on vaan koodattu liukkaaksi toisessa universumissa ja sen takia tää on niin järjetöntä paskaa koko entä ajan? Entä jos tää on vaan joku meemiulottuvuus. Jos me ollaan niinkun simulaattorin sisällä, niin täytyy miettiä sitä, että eihän tää simulaattori voi olla rajaton. Jotenka, jos me ei koskaan tiedetä, mitä avaruuden toisessa päässä on, jotenka loogisesti ajateltuna, siellä voi olla raja, jota me ei voida ylittää. Niin. Joku voimakenttä, lasiseinä tai jokin muu sellainen raja, jota ei vaan yksinkertaisesti voi ylittää. Että... Tai sitten ne on vaan tehnyt niin ison simulaation, että ne tietää, että me ei koskaan päästä sinne rajalle. Ja sitten se vaan loppuu. Tai sitten se simulaattori on koodattu niin... että me ei voida mennä sinne rajalle. Että meidän aivot luulee, että me ollaan siellä simulaattorissa, vaikka todellisuudessa me ei olla siellä. Onko homoa imeä toisen miehen kyrpää, jos se tarkoitus ei ollut homoa, vaan kaverin auttaminen? Mm. Ei ole homoa. Voidaan sanoa näin. Gromi vai Derpi? No siis teoriassa mä luottaisin Gromiin enemmän kuin Alisaan. Ja Derpi on... Derpi, Gromi menee... No, Gromi on luotettavampi, kuluttaa vähemmän, niin menee kovempaa, mutta Derpissä on enemmän tunnelmaa ehkä. Gromista on myös vaikeampi itse asiassa lentää, koska se menee niin kovaa, että se painaa sut siihen penkkiin, niin sä et pääse lentämään siitä. Koska mopot, ne on ihan hitun hitaita. Nee. Jotkut. Minkä takia ESN hinta nousee, mutta Megaforcen hinta on pysynyt melkein samana, koska me ostetaan enemmän ESää kuin Megistä. Ja ne voi nostaa sitä hintaa, koska ihmiset on valmiita maksaa laatutuotteesta enemmän. Mutta jos Megiksen hintaa nostettaisiin, niin kukaan ei enää nostaisi sitä. Megis on muutenkin ihan paskaa. Montako tuhatta on miljoona? Eikö se ole tuhat tuhatta? Joku sellainen. Kato laskemella. Tuleeko kinkku juuston päälle vai alle? Mä oon vakaasti sitä mieltä... Et sä oot vi***n autistinen, jos sua kiinnostaa, miten päin joku kinkku menee voileivässä. Mä vastaan ite, että jos se on normaali leipä, ei lämmin voileipä tai joku sellainen, niin se kinkku laitetaan päälle juusto alle. Mutta jos se on lämmin voileipä, juusto päälle ja kinkku alle, koska se kinkku tai se juusto pitää sen kinkun perkele paikoilla, niin eihän se toistepäin voi mennä. Päriseekö ES? Jep. Se on sellainen pärinä koettava. Pärin senkin jälkeen. Jonkun 4 vuotta varmaankin. Onko iDubbbz simppi? Ja olisiko sulle ok, että Alisa tekisi OnlyFans-käyttäjän? Tässähän on se, että mä en jaksa pitkoakaan kiinnostaa, mitä iDubbbz ja sen muija tekee elämällä. Mutta iDubbbz on kyllä pitu simppi. Ja Alisa ei tule tekemään OnlyFans-käyttäjää. Mutta ei jaksa kiinnostaa, jos sitä ei häiritte itteen. Miksi ihmiset on eri värisiä? Läpäys. Tai sitten jos tää nyt on simulaattori, niin niillä on ollut vaan tylsää. Ne on halunnut tehdä meistä eri värisiä. Laittanut eri paid skinejä. Niin, ne on tehnyt erilaisia skinejä. Ja sitten ne on ihan tehnyt kaikki syrjinnät ja tällaiset. Miksi rasismi on olemassa? Koska niin kauan kun jotkut ihmiset on erilaisia kuin toiset ihmiset, niin ihmiset päättelee, ketkä on parempia ja alistaa toisia. Ja niin kauan kun on olemassa erilaisia olentoja, niin kauan joitain toisia olentoja kohdellaan huonommin kuin toisia. Me ollaan vaan kaljuja apinoita, ei me nyt, me vaan niinku apinoidaan täällä jotain omaa. Miksi Erna Husko esittelee sen persettä koko ajan? Koska se on hyvä bisnesidea. Se heiluttelee sen persettä Snapissa, se saa paljon seuraajia, se myy niille seuraajille perseen kasvatut paskaa. Boom, näin on tehty miljonääri. Miksi helvetissä joku heiluttelee sen persettä, jos se on Snapissa? Saanko kysyä? Koska se saa paljon rahaa siitä. Mut mikä idea toi niinkun on? Mistä se niinkun lähti? Ei ole mitään tietoa. En mä tiedä. Naiset on huoria. Entäs ne onkin? LOLin parhaat champit. Mä tiedän vaan...
Okei, mä en tiedä mitään LoLin champia. Mä en itse asiassa itse pelaa LoLia, joten en voi sanoa tuohon mitään. Mut muita kännykköpelejä jotain mä pelailen. Miksi pään nyökkäys tarkoittaa kyllä ja pään ravistaminen ei? Koska me ollaan päätetty niin. Hei! Me ollaan vaan päätetty niin. Miksi mikään sana tarkoittaa mitään? No täällä nyt on kyllä aika syvällistä. Koska me ollaan apinoita, jotka on oppinut tekemään suulla ääniä ja päättänyt, niillä on tarkoitus. Oletko varma siitä, että et itse ole virus ja maapallo olisi meidän isäntä, jossa olemme loisina ja tuhoamme? En mä tiedä, kun maapallo ei ole silleen niin kuin... Se ei ole niin kuin mikään olento. Se ei ymmärrä asioita. Mutta entä jos se niin ei me voida oikein olento. Olla loisia. Mutta entä jos se onkin olento? Se haluaa vaan hävittää meidät. Mutta se ei ole vielä onnistunut siinä. Koska me ollaan myrkytetty sitä. Eli nyt lopetatte perkeleen kiinalaiset sen myrkyttämisen. Jos Monde on ikiliikkuja, miksi se on menossa korjaamolle? Koska vaikka jokin ajoneuvo olisi tosi luotettava, niin niitä pitää huolta, että ne olisi luotettavia. Ja ikiliikkuja ei ole vielä keksitty. Koska ei voida tuottaa ikuista liike-energiaa. Ainakaan vielä. Se on nähty Heurukassa se... Ikiliikkoja pysähteleekin välillä. Onko murot ja maitokeittoa? Tavallaan joo. Mut me ollaan ihmisinä keksitty sille niinku eri kategoria. Hei! Hiljaa! Mondeo huiput. Fordi sanoi, että 220, mutta kyllä se ainakin 190 menee. En tiedä, se on aika vanha auto. Mikä on elämäsi suurin haave? Rahaa. Olisi niinku... Ois vittu jees, jos olisi niin paljon rahaa, että voisi sanoa ihan mitä haluaa, eikä tarvisi enää ikinä mennä töihin. Voisi muuttaa ainakin lämpimään. Jos maapallo on listeä ja pääset maailman reunalle, mihin tiput siitä? En tiedä, kysy Slimmillilta. Jos kuristat Smurfia, minkä väriseksi sen kasvot muuttuu? Nehän muuttuu tietysti punaisiksi, kun ne on muuten sinisiä. Niin. En tiedä. Miksi olet? Sori. Miksi mun HDMI-portissa on jotain valkoista ja tahmeaa? Se johtuu siitä, että sun HDMI-portti on Honda Civic. Uuden malli Honda Civic, jonka pakoputki näyttää HDMI-portilta ja siinä on öljyä, mihin on päässyt vettä sekaan. Mikä on Obaman sukunimi? Tää on aika paha. En kyllä tiiä. Derivio-funktio E. Joo. Se on 48, mutta tota... Viime vuonna Obama sanoi, että se on 52, tänä vuonna se sanoi, että se on 53. Mikä se on Obama? Häh? No mut meidän video oli varmaan siinä. Ainakin tältä kertaa. Nähdään varmaan. Tavataan ensi kerralla. Nähdään varmaan sitten huomenna.